Jumalan rauhaa, ystävät, teille kaikille. Mitä muuta meillä olisi toivottaa kuin Jumalan rauhaa? Kun hän antoi oman rauhansa meidän sydämeemme, niin sitä halutaan toisillekin toivottaa ihan sydämen pohjasta. Kun ajatellaan sitä, että näitä hengellisiä puheita pidetään ja evankeliumia julistetaan, uskosta todistetaan, uudesta elämästä Jeesuksen kanssa, niin mikä on se lähtökohta kulloinkin? Tämä puhe, mikä tänä iltana on sydämelläni, niin tämä on alkanut kirpputorilta. Siinä mielessä, että tämä taulu, mitä tässä on, niin kävelin eräällä kirpputorilla ja näin tällaisen taulun siellä. Se oli tuosta 20 milliä paksusta puulevylle tehty, koverrettu. Kaikki nämä koverrettu. Se ei ollut varsinaisesti, tuossa oli aina teksti jokaisessa. Ne ei olleet hengellisiä tekstejä ollenkaan, vaan jotain muuta. Vaikka täällä on tällaisia kuin paratiisia, syntymä ja kuolema, hauta ja tällaisia asioita. Puulle on veistetty. Kun näin sen kaukaa tuon, niin heti ajasin, että tuo on otettava. Siinä on kätkettynä jotakin ja siitä muodostuu jotakin sellaista, jota haluan jakaa teille kanssanne tänä iltana. Kun on tuollaisesta teksti kuin elämä Jumalan yhteydessä kehdosta hautaan. Valtavat ajatukset ja sanoma. Valtasi minun sydämeni ja ajattelin, tutkin Raamattua hiukan ja siitä tuli tämän illan ne ajatukset, joita haluan julki tuoda. Se olisi valtava asia, jos ihminen nuorena voisi elämänsä Jeesukselle antaa ja kulkea ihan kehdosta hautaan asti Jumala yhteydessä. Sen parempaa elämää maan multien päällä ei voi olla, ei millään. Minä en sitä koskaan pääse kokemaan. Yhden kolmasosan elämästäni vähintään olen tuulannut tälle maailmalle, vaikka vanhaksikin eläisi. Mutta ihan varoitukseksi, niin haluan tästä kuitenkin puhua. Hebrealaiskirje 11. luvusta, jae 5. Uskon kautta otettiin Eenok pois näkemättä kuolemaa, eikä häntä enää ollut, koska Jumala oli ottanut hänet pois. Sillä ennen poisottamistaan hän oli saanut todistuksen, että hän oli otollinen Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Kyllä mekin saadaan kolkata sovintoveren kautta olla otolliset ja päästä perille, jotka olemme heikomman kaaren vaeltaneet elämässämme. Mutta tuo on se paras, mitä voi ihminen maan päällä kokea koskaan. Kun ajatellaan lähtökohtaa täältä, kehto, ihminen syntyy Jumalan kuvana. Katsellaan pientä vauvaa, siinä on sellainen Jumalan kuva, jota me emme koskaan ymmärrä, edes arvostaa sillä tavalla kuin tulisi arvostaa tuollaista asiaa. Lapset ovat myös Herran lahja, näin sanoo Raamattu. Ja totisesti näin on. Mutta nyt kun seuraa tämän päivän elämää, niin on paljon nuoria miehiä ja naisia, jotka siirtävät lasten tekemistä avioliitossa vielä mahdollisimman pitkälle, ihan sinne lähelle 40, jolloin viimeisiin vuosiin, jolloin vielä voidaan lasta saada. Se on jollain tavalla Jumalan lahjan halvana pitämistä. Ei sitä muuten voi tulkata millään. Sillä me tiedä ihmisinä, saammeko me edes tuota lahjaa. Jos on 2-3 viimeistä vuotta naisella, jolloin hän vielä voi raskaaksi tulla, jos ei tulekaan, niin jää ilman kokonaan. Miksi riskeerata näin valtavalla asialla ottaa vastaan Jumalan lahja? Jumala haluaa sen sydämestämme meille ihmisille antaa. Ja sitten hoitaa tuota pientä, jonka on saanut tuon lahjan. Se on parasta, mitä avioliitossa koskaan voi olla. Vaikka olisi materiaalisesti mitä tahansa, niin se ei koskaan verraa sitä vertoja sille, mitä tuo pieni vauva ja sen kasvaminen ja kehittyminen aikuiseksi ihmiseksi voi ihmiselle antaa, kun lähtökohta on terve. Mutta sitten jos on huumeet tuhonneet elämän ja alkoholi ja kaikki tällaiset, rikollismaailma, niin
ei sitä pysty tajuamankaan enää sillä tavalla sitä kaikkea herkkyyttä, valtavia asioita Jumalan maailmasta, kuin se, jos on saanut nuoresta olla uskossa, ojentaa elämänsä sen mukaan, mitä Raamattuun on kirjoitettu. Sitten pääsee myös nauttimaan lahjasta ja avioliitosta kaikin puolin. Mutta kun ajatellaan tätä pientä, joka alkaa kehittyä kehdosta ja lähtee tuonne leikkeihin ulos, alle kouluikäisenä ja sieltä tuonne toiselle kymmenelle jonkun matkaan, ehkä 2-13, tällaisen aikajakson tähän aikaan laitoin. Ja tälle ajalle Raamattu on valtavan hieno kirja. Jos me lukisimme tätä kirjaa, jos me avioliittoja ojentaisimme tämän kirjan sanoman mukaan, niin hyvin meidän kävisi. Avioliitot eivät purkaantuisi ollenkaan, jos avioliitossa molemmat noudattaisivat sitä, mitä Raamattuun on kirjoitettu. Minä en julistajana pysty evankelistana edes kertomaan kaikkea sitä rikkautta, mitä Raamattu sisältää. Ohjeita, opetuksia, varoituksia, älä tee noin. Siitä tuu pahat seuraukset ja tällä tavalla. Nyt kun on tällaisesta pienestä pojasta tai tytöstä kysymys, niin Raamatulla on valtavan hienot ohjeet alusta alkaen. Kun poikainen ottaa ensimmäisiä askeleita, niin sananlaskut 22 ja 6 sanotaan, totuuta poikainen tiensä suuntaan, niin hän ei siitä vanhanakaan poikkea. Jos meillä olisi ymmärrystä Jumalan sanasta ja Jumala yhteydessä vaeltamisesta omassa elämässä, niin olisi valtava jo tuollainen juuri kävelemään oppinut poika tai tyttö. Alkaa siitä opettaa ihmistä elämän tielle. Ja kun täältä Raamatun ohjeiden mukaan opettaisimme, niin olisi valtavan hieno kasvualusta tuolle lapselle tulevaisuutta ajatellen ja meille vanhemmille avioliitossa. Mä otan kolme tällaista paikkaa Raamatusta sen tähden, että kun olin tuota peruskoulua kävin, mä olen sen ikäluokan mies, että kävin sitä vanhanaikaista peruskoulua, niin siellä oli sellaisia poikajunkkareita siellä minunkin luokallani, että olihan muistiin jäi loppuiäksi. Oli kaksi sellaista veljestä, niillä oli mustat tukat, oli kuin leijonaharja, valtavan paksut tukat päässä, missä lie pojat kasvaneet, en tiedä, mutta valtava harmi koko koululle nuo pojat olivat. Ja opettaja ei tiennyt, mitä niiden kanssa aina tekisi. Joskus joutui vetämään tukasta. Poika istui pulpetissa näin, niin opettaja veti niitä leijonaharjasta niin paljon, että pulpetti tuli mukaan. Siinä pidettiin järjestystä koulussa silloin 40-luvun lopulla. Sitten sanotaan sananlaskut 19.18. Kurita poikaasi, kun vielä toivoa on, et hän halunne hänen kuolemaansa. Raamattu valtavasti antaa tällaisia käytännöllisiä ohjeita. Ja näitä on noudatettu isieni aikana ja menneisyydessä ja sodan jälkeen niin kauan kuin muistan. Ja vielä kolmas paikka sanoo näin. Aina vakavammaksi tulee, kun poika kasvaa. Ja jos ei nuorena ole opetettu, ihan pienenä, kun vielä puhetta tottelee ja rakkaudella voidaan ojentaa pelkästään. Ja sananlaskut 23.14 sanotaan, vitsalla sinä häntä lyöt, tuonelasta hänen sielunsa pelastat. Ei minkäänlaista tulkintaa. Jumalan rakkaus ihmistä kohtaan. Ohjata pojan elämää niin, että yhteiskunta, elämä menisi matkan varrella hyvin ja taivaan tavoittaisi myöskin eräänä päivänä. Yhden tapauksen vielä kerron noista veljeksistä sen tähden, että käsittäisimme, minkälaisessa ajassa elettiin ja tällaista järjestystä jouduttiin pitämään. Ja ne olivat Raamatun ilmoittamat ohjeet. Toinen noista pojista joutui
nyt nurkkaan seisomaan. Hän ei ollut totisesti siellä ensimmäistä kertaa. Hän kuului siihen kategoriaan, että oliko hän enemmän nurkassa vai istui pulpetissa, se jäi arvoitukseksi. Mutta erään kerran, kun hän siellä nurkassa on ja nurkassa on pysty uuni, pyöreä uuni. Hän siellä uunin ja seinän välissä nurkassa seisoo. Niin sielläkin hän teki sen, että hän pissaa sinne uunin ja seinän väliin. Jos ei tällaisesta kuria käytetä, niin ei siitä mitään olisi koskaan tullut. Mutta niin heistäkin tuli kuitenkin yhteiskuntakelpoiset ihmiset ja elämänsä läpi taivalsivat. Minä en jälkeenpäin kovin pitkältä heidän elämänsä tiedä, mutta sen minkä tiedän, niin kyllä he elämän sitä kiinni saivat kuitenkin. Mutta se, että Raamattu opettaa tällä tavalla. Ja vaikka tällaista ruumillista kuritusta käytettiin, niin siihen päälle rakkautta, anteeksi antamusta, pyyntiä molemmin puolin ja kaiken unohtamista. Ja ei minkäänlaisia vammoja jäänyt siinä mielessä ollenkaan. Kun ei ihan villakopassa ole nuoresta asti kasvanutkaan, niin kestääkin vähän enemmän jotakin. Mutta sitten kun nuo lapset kasvavat ja tullaan tuohon, tämä on 20 vuotta, mutta sanoisin, että ennen 20 ikävuotta oleva tyttö ja poika, jälleen nämä Raamattu opettaa hyvin paljon ja varoittaa ja antaa ohjeita ja neuvoja, millä tavalla mennä eteenpäin. Kun me olemme Jumalan kuviksi tänne syntyneet ja taivasta kohti täytyisi olla matkaa tekemässä, niin kuin täällä laulajat ovat laulaneet, sitä valtavasta hetkestä, kun tapaamme toinen toisemme taivaasta, jotka olemme elämämme Jeesukselle antaneet tämän elämämme aikana, tuo valtava päämäärä. Saarnaaja 12 ja 1 sanoo, ja muista luojaasi nuoruudessasi ennen kuin pahat päivät tulevat. Filippiläiskirja 2.13. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa toteutuisi. Jumalalla on totisesti hyvät tarkoitusperät ihmistä kohtaan. Jumala tahtoo, että jokainen mies ja nainen kulkee elämänsä läpi onnistuen, menestyen. Se on Jumalan tahto. En tarkoita rikkauksia välttämättä, vaan että elämä onnistuu, avioliitto onnistuu, löytyy työpaikat ja kaikki tällainen ajallinen arkipäivän elämä on tasapainossa. Sitä Jumala haluaa ja hän haluaa meitä tähän myöskin opettaa hyvin paljon. Kun on tuollaisista nuoresta kysymys, 15 ja 20 vähän alle olevia nuoria, niin, mä olen huolissani tänä päivänä. Mä olen monenlaisten ihmisten kanssa keskustellut tämän evankelista uraani aikana. Ja sellaisenkin tiedon eräs oli 16-vuotias poika muistaakseni, kertoi tällaisen asian minulle. Sanoi, että tänä päivänä nuoret aloittavat seurustelun sukupuolisuhteella. Jos se pelaa, niin sitten jatketaan. Jos se ei pelaa, niin lopetetaan heti siihen. Tämä on kauhistus Jumalan edessä. Ei tällä tavalla, rakkaat ystävät. Sukupuolielämä on tarkoitettu avioliiton rikkaastamiseksi. Miehen ja naisen sellaiset herkin alue aikuisena, ei alaikäisenä, eikä tuntemattomien kesken. Sodomassa tehtiin tällä tavalla, ja me tiedämme Raamatusta, mitä tavalla, millä tavalla siellä seuraukset olivat. Jumala varoittaa tällaisista asioista hyvin paljon. Avioliitto pidettäköön kunniassa, aviovuoden saastuttamattomana. Ne ovat äärettömän tärkeitä asioita ihmisen elämän alkutaipaleella. Ja nyt kun ajattelen tätä nuoruuden päiviä, josta Raamattu varoittaa,
ennen kuin pahat päivät tulevat, täytyisi löytää yhteys Jumalaan, täytyisi lukea Raamatusta, tämän fyysillisen olemuksemme käyttöohjeita, ne ovat täällä Raamatussa. Ja Jumala on tämän Raamatun varjellut sukupolvien saatossa. On ollut hallitsijoita maan päällä, jotka ovat vannoneet heidän elämänsä aikana. Tämä kirja tulee katoamaan maan päältä. Tänä päivänä on enemmän raamattuja kuin koskaan aikaisemmin. Niitä on painettuna muodossa, niitä on tietokoneella, niitä on tikuilla, kaseteilla, kaikilla vaikka kuinka paljon. Jumala on voimallinen ollut varjelemaan tämän käyttöohjeen ihmiselämän taipaleelle tähän päivään asti. Kiitämme tästä elävää Jumalaa. Otetaan vaari siitä, mitä Raamattu sanoo. Avioliitto on hyvin tuollainen vakava asia. Ei siihen pidä rynnätä noin vain suuressa huumassa, kun on ihastuttu voimakkaasti. Käsijarru päälle silloin, kun ihastus tulee liian voimakkaasti kokemuksena vastaan. Raamattu sanoo sananlasut 24-27 tälläkin tavalla, että toimita tehtäväsi ulkona ja tee valmista pellollasi, sitten perusta itsellesi perhe. Tässä välissä haluan sanoa, että minä en ole minkäänlainen avioliittoneuvoja, ei sinnekään päinkään. Ei ollenkaan, siitä ole kysymys. Mutta olen näitä asioita tutkinut, mitä Raamattu sanoo. Ja tästä voi kertoa evankelistana, mitä Raamattu sanoo poikaselle, nuorille, avioliittoon meneville, keski-ikäisille. Aina löytyy ohjeet tästä Raamatusta. Antakaamme valtavat osa elämästämme tämän Raamatun lukemiseen ja sen toteuttamiseen omassa elämässämme. Ei se pelkkä lukeminen, se on hyvä, mutta toteutetaan se niin kuin se on kirjoitettu, niin hyvin meidän kävisi, jos me eläisimme nöyrällä tunnolla tämän kirjan edessä. Jossain sanotaan Raamatussa silläkin tavalla, että Jumala katsoo sen puoleen, joka on nöyrä ja jolla on arka tunto hänen sanansa ääressä. Arka tunto tämän kirjan sanojen ääressä, se on jotakin sellaista, että siinä on tulevaisuus totisesti olemassa meidän elämässämme. 30 ikävuoteen mennessä, kun on perhe perustettu, on muutama lapsikin. Jos olemme ottaneet tämän kirjan sanoista vaarin, etsineet polkumme suuntaa, niin olen aivan varma, avioliitto on kasassa. Vaikka vaikeuksia kyllä on, eivät vaikeudet katoa varmasti. Kaikki, joita tunnen, tällaisia, jotka ovat uskossa olleet nuoresta asti ja Jumalan tahtoa etsineet ja siinä onnistuneet, kyllä heillä vaikeuksia on. Jeesus sanoi opetuslapsilleenkin ihan, että ahdistuksia tulee joka päivä. Ei niistä mihinkään pääse. Lyhyitä ovat ne jaksot, jolloin ei ole vaikeutta, ei ole elämässä puutetta, sairautta tai muuta elämän ahdistusta. Mutta kun se perustus on, Raamattu on ollut sisäisestetty jo meidän maailmassamme, ja sen mukaan vaellamme, niin se perustus kestää ja se onnellinen elämä säilyy miehen ja naisen välisessä elämässä aivan varmasti. Sitten kun tullaan tänne 40 ikävuoteen, niin minä läksin evankelistaksi vasta täällä 40. Joten hyvin paljon meni, vaikka uskoon tulin 28-vuotiaana. Ja sen verran sain jo Herraa seurata, niin kuitenkin tuolla vasta. Mutta onnellinen se ihminen, joka evankelista, joka on täältä asti seurannut Herraa. Ja tässä on jo niin kauan tehnyt palvelustyötä sielujen voittamiseksi. Tästä mä sanoisin Malakian kirjan 2:6 sanotaan tällainen erikoinen ajatus. Oikea opetus oli hänen suussansa, eikä vääryyttä tavattu hänen huuliltansa.
Rauhassa ja vakaasti hän vaelsi, monet hän käänsi pois pahoista töistä. Kiitos Jumalalle. Kun tätä ajattelen, niin mun tulee mieleen hyvin voimakkaasti edesmennyt rakas veljemme Veikko Manninen, armoitettu elämän monilla alueilla ja hengellisillä alueilla. Saisi sanoa myöskin, että hän oli hengellinen ulkoministeri helluntaiherätyksessä elämänsä aikana ja päivissä. Sellainen muistikuva minulla on hänestä, kun oli Katinalassa kesäkonferenssi ja siellä hän täytti 40 vuotta. Mä sain olla suossa suuressa teltassa kuunnella tuota 40-vuotisjuhlaa Mannisen Veikon elämän kohdalla. Mulle jäi siellä sellainen puhe mieleen, en muista kuka sen puheen käytti, mutta hän kuitenkin sanoi tällaiset sanat Veikolle. Tähän päivään asti sä olet ollut Eino Mannisen poika. Tästä lähtien sä olet veli Manninen. Se oli hänelle käännekohta, tuollainen 40-vuotispäivä. Hän lähti vaeltamaan seuraavaa vuosikymmenettä. Ja sitten tullaan tänne 50 vuoteen. Voisi sanoa, että se on sellainen elämän päivän taitekohta. On kuin aamu, täältä noustaan ja sitten iltapäivä alkaa laskea toiselta puolelta. Tuollainen 50 vuotta. Vuotispäivä on sellainen, ei sitä mihinkään pääse. Ja onnellinen se, joka siinä vaiheessa sanoo, mitä Korintolaiskirja 15:10 sanoo, Paavalin sanat, Jumalan armosta minä olen se, mikä olen, eikä hänen armonsa minua kohtaan ole ollut turha, vaan enemmän kuin he kaikki minä olen työtä tehnyt, en kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo, joka on minun kanssani. Onnellinen se sisar ja veli, joka on 50-vuotispäivänään nöyrästi Jumalan edessä sanomassa, toteamassa, ilman Jumalaa en voi mitään tehdä. Jumalan armosta on kaikki se, mitä taakse on jäänyt. Oli paljon taikka vähän. Sitten seuraava, menisinkin jo seuraavaan 60 vuotta. On jo astuttu iltaa kohti, yksi askelma elämän ilta päivässä. Saarnaaja 8:1 sanotaan, ihmisen viisaus kirkastaa hänen kasvonsa ja hänen kasvojensa kovuus muuttuu. Tämä on merkillinen asia, tämä on havaittavissa oleva asia. Täällä on käynyt sellaisia puhujia. En nimiä sano, mutta heidän kasvoistaan näkee sen. He ovat kasvaneet sen hengellisen kasvun. Heidän kasvoissaan on jotakin sellaista. Minulla ei ole sanoja, millä minä kertoisin tuon kasvojen ilmeen ja kirkkauden, joka täyttää heidän kasvonsa. Mutta se on toteutunut heidän elämässään tämä asia. Ehkä se on ollut taitekohta heidän elämässään, jolloin he tajusivat uskovina Jumalan lapsina ja työntekijöinä ensimmäisen kerran elämässään elämän rajallisuuden. Ja tuli jotakin sellaista syvyyttä lisää heidän työnsä, että se näkyy kasvoista. Siihen ei ole sanoja. Se aistitaan tai ollaan aistimatta. Sitten tullaan jo 70 ikävuoteen. Sananlaskut 16:31. Harmaat hapset ovat kunnian kruunu, se saadaan vanhurskauden tiellä. Ja nyt kun vanhurskaudesta puhutaan, se on se elämän vanhurskaus nimenomaan. Lahja vanhurskaus on se uskon vanhurskaus. Kun henki alkaa todistaa meidän henkemme kanssa, että olemme uskossa. Sydän täyttyy ilolla ja riemulla siitä, että ollaan uskossa Herraan Jeesukseen ja taivasta kohti matkaa tekemässä. Mutta sen jälkeen alkaa elämän vanhurskaus vaelluksessa. Ulkopuolella maailman leirin kasvaa tällainen elämän vanhurskaus. Ei se maailman leirissä kasva. Ei pyhityselämä pääse käyntiin, ellei me poistu maailman leiristä, sen riennoista ja himoista ja kaikista. Siitä on erottauduttava. Erottautuminen tuo pyhityselämän, uskovan elämään ja
myöskin vahvistaa meidän uskon elämäämme ja se elämän vanhurskaus menee eteenpäin myöskin. Nyt on tällainen käytännön asia elämässä, jonka olen tietooni on tullut. Hyvin vakava asia. Kuulin, että joissakin seurakunnissa on sellainen käytäntö, kun vanhimmiston veli täyttää 62 vuotta, hän joutuu poistumaan vanhimmistosta ja nuorempia tulee tilalle. Voi miten järjetön teko. Se on sieluviollisen teko, ei se ole mikään muu. Ei se ole viisautta, ei se ymmärrystä ollenkaan tällaisessa asiassa ole. Olkoon mikä seurakunta tahansa tai kirkkokunta tällaisessa opissa. Se on järjetön kerta kaikkiaan. Ajattele nyt ystäväni, jos veli on täältä nuoresta seurannut Herraa ihan tänne 6-70. Siellä tuntee Raamatun niin hyvin, että mä tunnen muutamia sellaisia persoonia, joista toiset sanovat, että ne ovat käveleviä raamattuja. Kun on yli 60 vuotta luettu raamattua, toisille julistettu, niin osataan se raamattu, tiedetään mitä siellä on. Se on käytännön elämässä koettua. Valtava elämän kokemus, raamatun tuntemus. Ja sitten jos on luonne sellainen, että on vanhemmisto on ollut sopiva yleensä ja siellä jo lyhyemmän tai pitemmän ajan ollut vaivassa ja vastuussa, niin miten tällaisen kultakimmaleen voisi heittää pois? Se on Jumalan teko ihmisen kohdalla, jos tuollainen elämän päivät ovat vastaan tulleet kerta kaikkiaan. Tietysti terveys ratkaisee. Jos on hyvä terveys tällaisella työntekijällä, niin hänestä on aineesta vielä 80-90-vuotiaana vanhimmistaan. Jos ajatus juoksee kirkkaasti ja vielä liikekannalla hyvin pystyy olemaan. Ei se ole, saa olla ikäkysymys ollenkaan. Nuoret ja vanhat yhdessä. Kyllä 25 voi olla vanhimmistossa harjoittelemassa, jos kaikki muut on kunnossa siihen mennessä. Mutta sen 90 rinnalla, jos molemmilla on asiat hoksettimet siinä kunnossa, että toimii kaikki vielä. Otetaan jälleen se, mitä Raamattu osoittaa näillä asioilla. Pysytään siinä. Siinä on henki ja elämä, menestyksen mahdollisuus pitemmällä aikavälillä. Kuitenkin ei siitä mihinkään pääse. Sitten tullaan jo 80 ikävuoteen. On selkä jo mennyt vähän köyryyn. Hartiat ovat jo kumarassa. Mutta täällä sanotaan psalmi 90 ja 10. Meidän elinpäivämme ovat 70 vuotta, taikka enintään 80 vuotta, ja parhaimmillaankin ne ovat vaiva ja turhuus. Ne on parhaimmillaankin vaiva ja turhuus. Jos niitä vertaa siihen ja niihin arvoihin ja olosuhteisiin, mistä veljet lauloivat täällä, siellä kun usko on muuttunut näkemiseen, kun edeltä menneet pyhät on tavattu, ihan kaikki suut on astunut eteen, niin totisesti tämä on vaiva ja turhuus parhaimmillaankin maanmultien päällä. Mutta on siunattu asia palvella Herraa, niin kuin sana meitä opettaa. Tämä aarrekammio raamattu nimeltään kerta kaikkiaan. Nyt jotkut sanovat, että eihän raamattu siinäkään pidä paikkansa, että kun enintään 80 vuotta. Mun yli 100-vuotiaita vielä ajaa autoa Suomessakin. Mäkin olen omin silmin nähnyt, kun 100-vuotias lähtee autorattiin ja ajaa niin kuin toisetkin. Kyllä se tällaista on, mutta ei se kun mua raamatun sanoma ollenkaan. 70-80 vuotta on keskiarvo siltä, mistä raamattu sarkoittaa ja sanoo. Ja se on totta tänä päivänä. Länsimaissa on hyvin paljon tällaisia pieniä valtioita kuin Pohjoismaat esimerkiksi. Meillä on paljon tällaisia vanhusongelmia ja muita, mutta se on äärettömän pieni joukko.
on paljon suuria valtioita eri puolilla maailmaa, jossa keski-ikä on 60 vuotta tai vähän alle. Minä tiedän tällaisia. Olen käynyt joissakin tällaisissa valtioissa. Joten keskiarvo heittää 7-8, korkeintaan 80 vuotta. Raamatun sanaa pitää paikkansa näillä asioilla hyvin paljon. Ei monta vuotta tarvitse mennä taaksepäin, kun täällä veljien keskellä lauloi sellainen veli kuin Paavo Saario, 90, lähes 90, taisi laulaa vielä 90-vuotiaanakin. Psalmi 92:15 sanotaan, vielä vanhuudessaan he tekevät hedelmää, ovat mehevät ja vihannat. Job 12:12, vanhuksilla on viisautta, pitkäikäisillä ymmärrystä. No tämä vanhusten viisaus ja ymmärrys, se on elämän tuomaa viisautta ja ymmärrystä. Kun ei ole koulusivistystä, kun ei ollut koskaan ollut mahdollisuuttakaan käydä oppikouluja, yliopistoja ja kaikkia tällaisia. Ne, jotka nyt ovat 90 ja tällä tavalla ikävuosissa, ei suurimmalla osalla ollut mitään mahdollisuutta käydä, vaikka olisi ollut kuinka paljon haluakin. Mutta onnellinen on sellainen ihminen, jolla on tämä sivistys, on yliopistosivistys, mutta on sitten myös viisautta niin paljon, että nöyrtyy Jumalan sanan alle ja sen opetuksiin. Siinä on viisas ihminen. On ajallisesti viisas, on oppia ja opetusta kaikkea tällaista. Ja on ylhäältä tullutta viisautta. Antaa arvo Jumalan sanalle. Vaeltaa nöyrällä mielellä, aralla tunnolla Jumalan sanan ääressä. Paavo veljellä oli totisesti sellaista. Lyhyen aikaan sairastettuaan hän muutti kirkkauteen. Ja Raamattu sanoikin tällä tavalla, että älä ole kovin jumalaton, että et kuolisi ennen aikaasi. Mä voisin jälleen luetella nimiä, mutta en halua nimiä luetella jumalattomasta maailmasta, jotka kuolivat sen tähden 42 puolta, koska unohtivat Jumalan omasta elämästään. Elämä osoitti sen hyvin voimakkaasti. Sitten on 90 vuotta oli äsken, jolloin ollaan jo noin paljon koukussa. Sitten on 100-vuotiaita. Niitäkin on ollut keskellämme. Ja sananlaskut 10:27 sanotaan nämä sanat. Herran pelko elinpäiviä jatkaa, mutta jumalattomien vuodet lyhenevät. Kahteen erikoiseen henkilöön haluan viitata, kun on 100 ikävuodesta kysymys. Tässä elämänkaaressa, kun on Herraa seurattu opissa ja elämässä. Kaikkien meidän tuntema, ainakin nimeltä tuntema, Artturi Kukkula. Mä olin eräässä Kukkulan kokouksessa, jossa hän puhui ja lauloi 99-vuotiaana. Hän lauloi pitkän laulun ja hän lauloi sen ulkomuistista yksin laulun. Kiitos Jumalalle. Hän oli uskollinen loppuun asti, hän teki sen mikä voi. Siunatko Herra hänen muistonsa. Sitten on toinen sisar, vielä ehkä tunnetumpi meidän maassamme. Hilja Aaltonen, 104-vuotiaana, siirtyy ajasta kirkkauteen. Vapaa seurakuntien evankelista. Viimeiset vuodet vuodeosastolla, mutta ajatus juosti kooksi kirkkaana. Ja minäkin tunnen monta sisarevankelista, jotka kävivät tämän Hilja Aaltosen kuolinvuoteen hänen luonaan, juttelemassa asioista ja rukoilemassa yhdessä. Ja ne olivat olleet valtavia kokemuksia. Profeetian lahja pelasi loppuun asti. Ja nyt hänkin on voittajana perillä. Kun tällä kaikkea ajatellaan tällaista Jumalan yhteydessä olevaa elämänkaarta, niin maailma on täynnä uskontoja. Ota minkä niminen uskonto tahansa.
voisitko yhtään esittää sellaista, jolla olisi edes pikkuisen niin paljon lohdutusta tulevaisuuteen hyvää puhetta kuin on ristinuskolla ja Raamatun sanomalla? Useimmat ovat niin sanotuista uskonnoista ovat pelottavia uskontoja. Jos on sellaisia vähän parempia, niin ne asettavat sitten jo ehtoja, monenlaisia ehtoja, vaatimuksia ja kaikkea tällaista. Mutta usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Nöyrtyminen Herran edessä, se ei paljon vaadi. Pitää se, mikä on saanut, kun on uskon ratkaisu tehty. Ne on valtavia asioita, yksinkertaisia asioita. Nyt kun ajattelen näitä asioita, niin ehkä jonkun mieleen on tullut tänä iltana, että kyllähän sitä voi opillisesti kaikkea esittää ja Raamatusta kerätä tietoja ja tuttavilta kokemuksia, yhdistellä niitä. Mutta miten se sitten olisi oikein käytännössä? Mä haluan näyttää toteen myöskin sen, miten se on käytännössä henkilöiden elämässä, jotka on tänä päivänä elossa ja todistettavasti tämä elämänkaari toteutuu sillä tavalla, kuin se tässä on ollut. Mulla on tässä kirja Juhani Huotari, vainotun ristityn asiamies, tällainen kirja. Olen tämän Juhani Huotarin tuntenut 70-luvun lopulta asti. Harvoin olemme tavanneet, kun hän on ollut niin paljon menevä mies ja kansainvälinen mies. Mä olen kotimaan evankelista ollut, mutta olen aina joskus tavannut hänet. Ja kerta kaikkiaan tässä on mies. Kyllä mä annan tunnustuksen hänen valtavalle elämänkaarelle, mutta se on armoa kaikki. Jumalan työtä hänessä minä koroitan. Ja Juhanin osa on ollut se, että hän on antautunut nuorena, pysynyt antautumuksessaan ja sillä tavalla elämä on mennyt eteenpäin. Tässä kirjassa on niin paljon ihmeitä, että et voi kuvitella, miten paljon tähän on kirjoitettu. Erikoisia ihmeitä, muitakin parantumisia. Oikeastaan tässä on vähemmän parantumisia kuin muita ihmeitä. Ja Juhani sanoi muun muassa sille, kun tapasin hänet tuolla kevätkonferenssissa Tampereen Sampolassa. Ja hän sanoi, että tähän on kerätty osa niistä, mitä on tapahtunut matkan varrella. Ja nämä ovat sellaisia, jotka voidaan todistaa tänä päivänä, että niin on asia ollut. On sellaisia ihmeitä, että se ihme, mistä haluan omakohtaisesti kertoa, se ei ole tässä kirjassa edes ollenkaan. Mutta minulla on täällä Raamattunin välissä lehtileikkele vuodelta 1996 Australian Hyvästä Sanomasta kopion otin. Itse olin tämän kirjoituksen siihen lehteen antanut ja tässä on sellainen todisto siitä, kun paranin, selkäni parani Juhani Huotarin kokouksissa. Ihmeen kautta, kerta kaikkiaan ihmeen kautta. Ajatelkaa nyt ystävät, että tuo veljemme, hän lähti täältä, antoi alle kouluikäisenä muistaakseni tai siellä jossakin alaluokkaikäisenä elämän Jeesukselle. Seurasi kaikissa elämänvaiheissa. Ja hän oli tuossa välissä, hän oli 25-vuotias evankelista, kotimaan evankelista, kun hän tuli Keuruulle pitämään herätyskokoussarjaa. Hän ei tiennyt minusta mitään. Minä tunsin nimeltä hänet, en ollut nähnyt silloin koskaan. Kun on sellainen sanoma, että apinan tuntevat kaikki, mutta apina ei tunne ketään. Esiintyvänä minä tunsin hänet, kun hän oli esiintyvä, mutta hän ei tuntenut minua.
Mutta hän tuli pitämään kokoussarjaa. Niin nuorena evankelistana, mutta hänellä oli, hän oli lähtenyt 17-vuotiaana koko päiväiseksi evankelistan polulle. Joten hän oli kerinnyt jo tehdä työtä aika paljon, vaikka vuosia oli noinkin vähän vielä. Oli kokoussarjan viimeinen ilta, sunnuntai-iltakokous. Ja mä luen suoraan tämän lehtitekstistä sen, mitä olin kirjoittanut niinä vuosina. Minulla oli ollut toistakymmentä vuotta selässä vaiva, joka kiusasi aamuyöllä, alkoi 6:00 ajaa ylös ja vuosi vuodelta lyhensi yötäni. 2 viimeistä vuotta jouduin nousemaan aamulla 3:00 tai viimeistään 4:00. Missään asennossa ei voinut olla, vain istua tai kävellä. Kuitenkin noista aamutunneista muistan kaikkein suurimpana henkisen tuskan. Olen tulossa keski-ikään. On kutsu evankeliumia julistamaan ja vuodet kuluvat ihan hukkaan. Voi minua, ellen evankeliumia julista. Sitten tuli Keuruun helluntaiseurakuntaan evankelista Juhani Huotari, nykyinen lähetyssaarnaaja Boliviassa, pitämään herätyskokoussarjaa. Viimeisessä kokouksessa sunnuntai-iltana hän sanoi puheessaan, täällä on joku, jolla on vaivaa selässään, Jumala parantaa sen tänä iltana. Istuin vaimoni ja poikani kanssa rukoushuoneen takaosassa ja kuuntelen, enkä yhtään osaa aavistaa, että kysymys on minun selästäni. Hän kehoittaa laittamaan käden sairaan paikan päälle rukouksen aikana. En laittanut, koska en muistanut silloin sitä vaivaa, koska se ei vaivannut päivisin, ei ainoastaan aamutunneilla. Kotona Arja vaimoni sanoo, että olisikohan ollut sinun selkäsi, olikohan muilla sellaista. Hän oli kiinnittänyt sanaan vaivaa huomiota. Epäilin kaikkea tuota, koska en ollut muistanut vaivaani. Seuraavana aamuna Arja kysyi, oliko nukkunut. Ensi kerran moneen vuoteen olin nukkunut koko yön. En jaksanut uskoa paranemiseeni, vaan odottelin noin 2 viikkoa sen palaamista. Tällainen voi raadollinen heimo olla. Sitten soitan Aulis Huotarille, Juhanin isälle, joka oli silloin Haapamäen helluntaiseurakunnan saarnajana, ja kerron, miten on käynyt hänen, oli käynyt hänen poikansa kokouksessa noin viikko kyseessä olevasta kokouksesta. Hän on poikansa Juhanin kanssa menossa Lappiin siunaamaan pojan poikansa. Juhani sanoi, että jos kuulet, kuka parani siinä iltakokouksessa, niin kerro. Niin varma oli ollut tuo sisäinen ilmoitus. Tätä kirjoittaessa on kulunut jo 15 vuotta, eikä vaivaa ole palannut. Ja tähän iltaan mennessä on kulunut jo 34 vuotta, ja vaiva ei ole palannut koskaan. Ei siihen minun epäuskoni pystynyt tuhoamaan Jumalan työtä, eikä mikään. Jumalan työ on ihmeellistä, kun hän tekee sen. Kaikkein suurin ihme on se, että me annamme elämämme Jeesukselle, tulemme uusiksi luomuksiksi ja ilo täyttää sydämen siitä, että ollaan uskossa Herraan Jeesukseen. Mutta tässä kirjassa on eräs tapaus, jonka kuitenkin haluan kertoa. Se on sellainen erikoinen tapaus. Aivan erikoinen. Mä en muistaa muualta tuollaista ole aikaisemmin kuullut. Juhani oli kertonut sen minulle jo aikaisemmin. Sitten sai lukea tästä kirjasta myös. Hän oli Boliviassa ollut lähetystyössä. Ja siellä maaseudulla liikkuessaan hän oli joutunut rosvojen käsiin. Jollakin pimeällä, öisellä tiellä. Hän oli vaimo ja lapset autossa. Ja kuplavolkkarilla he ajelivat siellä, että ei siellä niin hienoilla jeepeillä ajeltu. Ja siellä kun he ovat siellä yöllisellä tiellä, niin Juhani kertoo, että Jumala pelasti heidät sitä tilanteesta sillä tavalla, että yöllisellä tiellä Juhani näkee auton tulevan kaukaa tiellä, auton valot näkyvät. Kun ei ymmärtäneet suomea, ne bolivialaiset rosvot, ja hän sanoi vaimolleen, äkkiä, mene äkkiä lasten kanssa autoon sisälle.
Ja vaimo alkaa työntää sinne auton sisälle. Ja silloin justiin, kun auto valojen kanssa syöksyy siinä rosvojen kohdalla, he sokaistuvat vähäksi aikaa. Juhani syöksyy siihen autoon ja starttaa auton ja lähtee ajamaan ja pääsee karkuun. Rosvot lähtevät perässä paremmalla autolla. He ampuvat muun muassa siinä alkumatkassa heidän kuplavolkkaria, mutta eivät osu, Jumala varjelee. Ja mikä se ihme oli, mikä tapahtui loppujen lopuksi. He ajavat pitkän matkan siellä bolivialaisella metsätiellä. Hiekka tie, mutkikas tie, tienhaaroja ja kaikkia valoilla pitää ajaa. Juhani sanoi, että hän ajaa sitä autoa niin kuin auto ajetaan. Hän vain näkee, kun nopeusmittari nousee. Hän ei paina kaasua. Hän lopettaa kaasun painamisenkin sen tähden, että ei kuplavolkkarilla, metsätiellä sellaista vauhtia voida ajaa. Autosta vain vauhti kiihtyy. Hän katsoo ihmetellen mittaria. Tulee 100, 120, 130, 150 kuplamolkkarissa sellaisella hiekkatiellä. Ja joka auto, josta vähänkin ymmärtää, ei kuplavolkkari kuljekaan 150. Siinä voi olla korkeintaan 150, 160 huippulukemat siinä nopeusmittarissa, mutta se pysähtyy varmasti 120 tai sen jälkeen vähäsen. Ja nyt hän ajaa tuolla tiellä onnistuneesti, jättää rosvot jälkeen 150. Mutta sitten kun he aikanaan pysähtyivät autolla, niin toiseksi nuorin lapsi sieltä takapenkillä toteaa, ei isi ajanut tätä autoa, vaan enkeli ajoi. Näin todellinen on ystävät Jumala taivaassa ja Raamatun sanoma, jonka ääressä me olemme tänäkin päivänä. Raamattu sanoo myös sillä tavalla, että enkelit ovat palvelukseen lähetettyjä henkiolentoja niille, jotka saavat autuuden periä. Totisesti. Koko Juhani Huotarin perhe oli uskossa. Jumalalle on kaikki mahdollista. Ja sen tähden tuo ei ollut huippunopeuksista kysymys. Kuplavolkkari kulki niin kovasti, kun sen piti kulkea tuolla tiellä. Ja olen mielessäni ajatellut, että jos siinä takaajavassa autossa olisi ollut vaikka Kimi Räikkönen tai Bottas kilpa-autolla ajamassa tuollaisella ralliautolla, jälkeen olisivat jääneet. Sillä kun tällaista tietä ajetaan hiekkatiellä ja tullaan mutkaan, niin ei siitä kukaan sellaisella vauhdilla hiekkatiellä aja. Mutta Juhani sanoi, että missään vaiheessa ei takapyörät luistaneet ollenkaan. Ne menivät niin kuin raiteilla, olkoon tie miten mutka ne tahansa, miten vauhti kovaa tahansa, niin mentiin kuin raiteilla. Ei luistaneet etu- eikä takapyörät. No eihän ne olekaan, luistakaan silloin, kun enkeli ajaa auto. On se niin ihmeellinen asia. Joten totisesti tätä myydään, tätä kirjaa. Marttyyrien työn hyväksi menee kaikki rahat. Juhani on ollut marttyyrien työn sellainen, mikä se titteli nyt oli, mutta kuitenkin sihteeri tai joku kansainvälisesti liikkuva mies. Ja sen tähden hän haluaa tukea tuota työtä. Hän on nähnyt siellä niin paljon, mitä Jumala tekee. Nyt tänä iltana Jumala haluaa pelastaa meidät. Jos täällä on yksikin tänä iltana, ettei ole uskossa, et tietoisesti koskaan ole elämää Jeesukselle antanut, tule tänä iltana, ystävä rakas. Me emme voi luvata, meillä on oikeutta luvata, että silmäsi avautuvat huomiseen päivään. Mutta tänä päivänä on pelastuksen päivä ja Jumala kutsuu. Sen tähden käy osasi omistamaan. Tule tänä iltana Jeesuksen tykö. Nyt kun käydään tässä rukoukseen, niin rukouksen aikana voit jo lähteä liikkeelle, tulla tänne etupenkkiin istumaan ja rukoillaan tarpeittesi puolesta. Olkoon tarpeet mitkä tahansa. Mutta ennen kuin rukoillaan, niin haluan kysyä kuitenkin. Oliko ketään, joka haluat elämän Jeesukselle antaa? Sille Jeesukselle, jota Raamattu puhuu, josta me olemme todistaneet.
nosta rohkeasti kätesi, siitä se taivastie alkaa. Älä pelkää ihmistä. Jumala kutsuu. Totisesti Jumala kutsuu. Jos haluat varmistaa tien kohdallasi, niin laita asiat kuntoon. Varmista. Oho, Jumala rakas. Pari kättä nousee. Nousee. Jumala on nähnyt teidän kätenne. Oi, rakas Jeesus, kiitos siitä, että sinä käyskentelet täällä. Halleluja, sinä et nyt lähetä enkeleitäkään tänne. Jeesus, sinä tulet itse käyskentelet tänne pyhän henkesi kautta. Ohjauttaksesi meitä, puhuaksesi meille, meidän salatuun sydämen maailmaan. Rakas Jeesus, kiitos, että puhut. Annat sellaisen rakastavan kotikutsun, että tämä ihmislapsi voi estää, ei paeta edes, vaan tekee oikean ratkaisun ja lähtee tulemaan sinun tyköisi, Jeesus. Antaa elämänsä sinulle. Vaikuta, rakas Jeesus, sydämissä niin, että siellä, missä itse kukin on, antaa elämänsä Jeesukselle niin kuin ne olisi koskaan ennen tuota ratkaisua tehnyt. Kaikki vanha on pois pyyhitty, mutta nyt tänä iltana lähestytään Jeesusta, annetaan elämä hänelle, joka kuoli meidän puolestamme Golgatan keskimmäisellä ristillä. Kiitos Jeesus, että olet elävä, todellinen jumaluuden persoona, Jumala, halleluja, Jeesus nimeltään. Jeesus, kiitos, että olet sairaiden parantaja. Jeesus, kiitos, että käyskentelet näissäkin asioissa meidän keskellämme. Sinun haavaisi kautta me saamme olla paratut. Halleluja. Kosketa sairaita savimajoja sen tähden, että usko uudistuisi saadessaan kokea sen, mitä Jumala tekee konkreettisesti koskettaessaan meidän savimajamme. Rakas Jeesus, kiitos, että vuodatat rakkauttasi Pyhän Hengen kautta meidän koviin sydämiimme, niin että sydämet murtuvat ja saamme itkeä tai iloita, miten tahansa olla sinun edessäsi, Jeesus, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Jossakin on henkilö, jolla on särkyjä, kovia särkyjä. Eri puolilla ruumista, ajoittain. Ei auttaneet lääkkeet ole auttaneet. Katso, Jumala haluaa koskettaa. Hän haluaa. Hänen haavainsa kautta voit parantua, kun Jumala koskettaa. Jeesus, me siunaamme tällaista ystävää, missä hän onkaan. Jos on jossakin tämän näiden ystävien tuttava piirissä, vaikka kauempana, kiitos, sinä olet voimallinen koskettamaan, rakas Jeesus. Niin, että jos tuo ihminen ei ole uskossa, hän tulee uskoon, koettuvaan sen, mitä Jumala taivaasta voi ihmislapselle tehdä. Rakas Jeesus, kiitos, Jeesus.